Millainen oli oheismatka? Tosi hieno. Näki Japaniin kyllä tosi hyvin. Joo. Mikä jäi päällimmäisenä mieleen? Oli kuuma. Joo. Ja oli just sellainen monipuolinen ja saatiin niinku paljon niinku nähdä Japaniin. Ja ruokakulttuuri oli tosi jännä. Hyvällä vai pahalla tavalla? Molempia. Illalliset oli jotain tosi eksoottista, kun oli suurimmaksi osaksi sellaisia tosi perinteisiä japanilaisia. Mikä matkakohde oli paras? Ehkä Kioto. Siinä näki tosi paljon sitä kaupunkia. Toki joskus se kaupunki on niin valtava, että siinä ei ehti näkee sitä kunnolla oikeastaan. Kioto sitä ehti näkemään. Mä tykkäsin kanssa siitä, kun me oltiin vaeltamassa siellä Fujin lähellä. Niin siellä oli just, se oli ihana se mettä ja siellä oli kiva vaeltaa. Joo. Mitä te odotatte nyt tältä Jamboreilta, joka on nyt ihan just alkamassa? Paljon kansainvälisiä kontakteja ja tosi paljon uusia elämyksiä. Ja yhteisöllisyyttä ja sellaista. Ja sitä Jamboree-fiilistä. Ja minkä teistä nyt tuntuu? Ei tätä oikein tajua vielä. Niin. Jännittää ja... Sellaista. Vaan kun katson, että kaikki ihmiset miettii, että mistä ne on tullut. Se on niinku ihan uskomaton fiilis. Miten niin kuin, näin paljon ihmisiä voi tulla tänne samaan paikkaan? Ja kun kerralla ei ole koskaan nähnyt näin paljon eri kansalaisuuksia yhdessä, niin täällä on joka puolet maailmaa ihmisiä. Tämä on ihan hullu. So why did you come here? We experienced a lot of time. It's been great, really. It's been great fun. We heard through our scout leaders that it was going to be on, and they were saying how it was going to be a life-changing experience, and she'll go for it. So we decided that we might as well give it a shot, see what we could get in. Luckily, it was successful. So. What are your expectations? She's making all new friends, contacts, socialising. I've had quite a lot of fun, yeah. So have you travelled around before the camp? Yeah, we were in Tokyo, 3 days. When I cycled tour around Tokyo, saw a few, quite a lot of sights. On Saturday we wandered around, got some food for the first day, the markets and stuff, so just a blend of culture and stuff. So what are you going to do next? I think we're setting up camp next, once we're registered in. We'll go for a wander around. I'm busting for a loop. Top of my priorities.